me koristellaan pipareita. Hei, kokeillaanko tehdä sitä silmät kiinni? Oh my god, miten me pystytään koristellaan näitä silmät kiinni? No en tiedä, mutta me voidaan yrittää. Otetaan täältä piparit. Noin. Meillä on tässä aika paljon tämmöisiä koristeita, tahnoja, sit meillä on ihan glitteritahnoja, sit meillä on tämmöisiä hopeapalloja ja tommosia tähtiä, niin katsotaan mitä tästä tulee. Ja sit silmät kiinni. Tässä on pipari. Me muistan, että se vihreä oli jossain täällä. Okei, me vaan rupen tekee semmoista tiettyä semmoista nauhaa, joka menee sen kuusen niinku ympärillä. Mienesti ei ole tuleeks tähän. Sama. Okei, on siinä jotain tahnaa jossain kohta. Ehkä se on nyt ihan hieno. Sitten, ups, eikä se mennyt sen piparin päälle. Musta tuntuu, että me tiputin taas sen piparin päälle. Me on laittanut tähän tämmösen narun, joka menee siis sen kuusen ympärillä. Me veikkaan, että tää on vaaleanpunasta. Ja mietin tässä semmosia joulupalloja. Joo, miekin tein just semmosia joulupalloja ja tää on ihan varmasti valhone. Ja sit mie otan täältä näitä hopeapalloja. Ja missä se kuusi on? Sit mie ripottelen niitä tähän pipariin. Missä pipari on? Missä nyt laittuu tuota glitteriä, niin mie ajattelin laittaa vielä latvaan tommosen tähden. Töröyksen tätä glitteritahnaa tähän päätyyn. Noin palloja. Täällä on tähtiä. No noin, otetaan yksi tähti tuohon. Näin. Ootko se valmis? Mm. Tässä on siis tää miun pipari. Ja me on aika varma, että tää onnistuu ihan hyvin. Tai niinku miulla on tietty semmonen tietty visio miun päässä, miltä tää näyttää. Tässä on niinku just vihreätä ja valkoista ja sitten vähän niitä hopeapalloja. Me nyt yritin tehdä tässä mahdollisimman realistisen joulukursin tämmösen oikein tietkö basic. Musta tuntuu, että tästä tuli ihan hieno. What? Oh my god. Joo, mulla on vähän mennyt päivälle tuota. Siis mä olin ihan varma, että mä olin reunustanut nää. Ja sit nää kaikki on vaan niinku täällä toisessa reunassa silleen. Siis ne luuli, että... Missä se mulla päätyi? Mulla ei ollut pääty. Latva tähti nyt ei ole kyllä ihan latvassa, mutta ainakin se löytyy sieltä. Me tarvitaan selvästi niinku lisää haastetta. Okei. Okay. Joten mitä jos yritetään tehdä mallista uudelleen silmät kiinni pipareita? Okei. Okay. Eli tässä on nyt näitä pipareita, että minkä näköinen halutaan tehdä. Minkä näistä valitset? Mie voisin tehdä vaikka tuon alareunassa olevan. Mie haluun niinku vaikeimman näistä. Eli tietysti tuo, missä on kaikista eniten tietkö noita kaikkia viivoja. Okei, nyt pitää painaa mieleen. Mm. Joo. Me haluan tämän valkoisen glitterin. Missä sanottu, että tämä on vihreä? Mie nyt tein tähän keskelle tämän sydämen. Ja nyt mie teen reunoille ne pallot. Oho. Mie teen tänne toiselle puolelle sydäntä nyt näitä kuvioita. Tänne tulee tämmönen niinku pitsireunus. Ja sitten olikohan siinä jotain pisteitäkin. Okei, tää minun glitterimassa loppu kesken, joten niin minun pitää ottaa iso tuubi valkoista, koska minä ei huomaa niin sitä eroa. Missä ne on? Oh! Minä olen tekemässä tätä pöydälle. Mikä tää on? Minä taisin just laittaa käden sinun pipariin. Kiva! Itken täällä sisällä. Tää ei oo miun pipari. Tää ei, onko? Emma vaihto meidän pipariin. En vaihtanut. Vaihoit. En vaihtanut. Vaihoit. Miksi et epäily tuohon? Koska sä naurat, niin... Ei, tuo on se pipari. Tuossa. Täällä ei oo mitään. Eli nyt me vielä valmistelen tän loppuun tällä. Mikäs tää on? Eli tässä on nyt tää miun pipari. Mie laitoin valkealla tommosen sisäsydämen ja sitten mie tein tonne ulos noita pisteitä. Mie laitoin tällaisella vihreällä tähän niinku tänne. Tänne. Ja sitten tänne puolelle pitsiä myös. Otetaan huivit pois. Joo. What? Tuota. No kun siinä vähän sitä sydämen muottoa tuossa näkee, mutta minä luulin, että se olisi tosiaan valkoista. No siis minulla tämä periaatteessa muistuttaa sitä, että... Siis toi onnistu paljon paremmin kuin mulla. Tämä on ihan hieno. Ei nyt ehkä näytä ihan alkuperäiseltä mallilta, mutta... Kiitos, että katsoitte tämän meidän Crazyn piparin koristeluvideon. Ja oikeasti hyvää joulua teille ja hyvää uutta vuotta.
toivottavasti työ osaatte koristella pipareita paremmin kuin myö. Joo, moikka! Moi moi!